Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä tykkään liikkua luonnossa, mä tykkään reissata, mä tykkään ajaa fillarilla. Mä myös tykkään kuvata niistä asioista, kuvata joko ihan muuten vaan valokuvia tai kuvata videoita niin kuin nyt vaikka tää. Mulla on ollut jonkinlainen reppu, missä mä oon raahannut kamerakalustoa ja sit monesti se on vähän määrittänyt sitä, että mitä kamerakalustoa mä voin ottaa mukaan, koska sinne ei ole mahtunut. En ole voinut ottaa jalustaa muuta kuin jonkun pienen. Mut nyt mä oon ratkaissut tän asian. Mä hommasin kunnon kameran repun ja mä voin oikeesti lämpimästi suositella tätä niin kuin aika monelle. Tää on Evokin Stage Capture 22. Vähän vaikea lausua suomalaistaan. Stage Capture. Stage Capture 22. 22 tarkoittaa joka tapauksessa, että tää on 22 litranen. Näitä on olemassa myös pienempi malli. Eli 16 litranen. Ehkä vähän semmoseen napakampaan menoon vielä. Mä luulen, että se selässä voisi jopa juosta ihan hyvin. Se on sen verran pienempi. Miksei tääkin selässä, mutta varmaan se olisi vähän mukavampi. Mut mä tarttin just tän koon. Näitä on kahta eri väriä, musta ja sitten tää steel. Näitä myy muun muassa Varusten.net. Tän hinta on noin 200, jossain siellä 200 korvilla. Niin on myös sen pienemmän, joitain kymppejä halvempi. Voisi kuvitella, että tää sopii esimerkiksi vaikka sisällötuottajille ihan superhyvin. Sä saat tänne pakattua kaikki sun kamerakamat ja kaikki. Tää on hiton mukava selässä. Ja oot sit luonnossa tai kaupungissa, niin tänne menee muutakin. Läppäriä ja takkii, muuta vaatetta, evästä. Toimii todella hyvin sellaisessa. Aloitetaan selkäpuolelta. Täällä on hyvä tuuletus. Täällä on tämmöset pehmikkeet selkää vasta ja verkko, että tää jää niinku hyvin irti selästä. Täällä on tosiaan toi vyö, lantion vyö, ja tää on joustavaa matskua. Eli se on tosi hyvä just liikkeessä. No sitten on nämä normihommat, eli hyvät viilekkeet ja toi rintaremmi ja siellä on juomajärjestelmälle sit letkulle, niin noin tommoset ohjaimet, että sen saa tulee hyvin tuolta. Kääntää toistepäin. Täällä on ylimpänä tämmönen pehmustettu, missä mun on kännykkä ja jotain muistinpanovehkeitä, mutta tää on pehmustettu, tää voisi ottaa hyvin aurinkolasit ja ajolasit mahdollisesti. Sivussa. Täällä on tämmönen hyvä venyvä pussi. Mulla oli tässä kiinni esimerkiksi toi jalusta. Ja täällä on muutakin tämmöistä lenkkiä, millä saa kiristeltyä pienemmäksi ja näin kasaa. Ja kaikenlaiset kiinnityspistet löytyy sieltä ja täältä. Sitten on tää niinku iso osa. Tää aukeaa tosi hyvin, kun tää aukeaa niinku paljon. Tosi paljon itse asiassa. Täällä on pikkupussu kavaimille sun muille. Mulla on täällä nyt vähän GoProta ja droneja ja pientä jalustaa, mutta täällä on oikeasti todella hyvin tilaa. Siis todella hyvin. Et jos tähän pakkaa tiiviisti niinku teepaitaa ja juttuja ja muuta, niin tää on todella aivan siis superhyvä reissureppu. Tänne kyllä mahtuu. Mä oon tästä oikeasti niinku aivan pähkinöinä. Sitten on tää kameraosasto. Ja nää on muuten hyvät, kun täällä on kunnolliset tämmöset, että jos sulla on hanskat kädessä, niin saat niinku helposti kiinni noista vetimistä. Niin kameraosasto. Mitä sieltä puuttuu niin kuin ikään kuin mun iso kamera, jonka paikka on tossa. Sitten on akkuja ja linssiä ja mikrofonijuttuja ja kaikkea muuta. Täällä ne on hyvässä turvassa, suojassa. Aivan sairaan jees. Mä en ole vielä keksinyt tästä mitään pahaa sanottavaa. Katsotaan, jos matkan varrella semmoista löytyy. En usko, että pahaa, mutta jos tulee joku semmoinen täys hyvä, kun tässä olisi vielä näin. Mutta semmoista ei ole vielä löytynyt nyt tämmöisen 3 viikon käytön jälkeen. Niin toistaiseksi olen vaan tyytyväinen. Superhyvä reppu mun käyttötarkoituksiin. Kamerareppujahan on markkinat pullollaan. Siitähän ei ole kysymys. Mutta sitten kun halutaan semmoinen kamerareppu, johon pitäisi mahtua niinku vähän enemmän muutakin tavaraa, niin sitten se niinku tarjonta ei olekaan enää ihan niin laajaa. Tämä oli mulle tosi tärkeä pointti. Esimerkiksi viime vuoden aikana mä ravasin 1,5 välein Espanjassa. Mulla oli fillari siellä ja kaikki pyöräilykamat ja näin. Mun puolessa Satu asui siellä. Eli siellä oli ihan niinku asunto missä olla ja siitä myöden niinku tavarat. Mutta aina piti viedä jotain. Aina piti kulkea kamera mukana, koska mä en halunnut niitä kamoja jättää sinne, kun niillä oli käyttöä täälläkin. Ja sit aina piti viedä vähän tuliaisia, Fatserin sinistä salmiakkiä, jne. Niin niille piti olla joku, mihin ne mahtuu.
Ja sitten myös se, että ainahan mä voisin raahata matkatavaroita vaikka kuinka, mutta hei, budjetti. Eli halus päästä sellaiseen repulla, mikä menee sinne edessä olevan penkin alle, jotta ei tarvitse ostaa mitään ylimääräisiä matkatavaroita. Niin, tämmöistä reppua mä olisin kaivannut tässä nyt jo vuoden päivät. Nyt on. Täällä on riittävän iso tää muu osa kuin pelkästään se kameraosa. Liukasta. Kaiken kaikkiaan yhteenvetona aivan törkeä hyvä reppu. Hae omas vaikka varusten netistä. Nyt se on muuten moi.